Johanna Vuoksenmaa. Tervetuloa. Kiitos. Ensimmäinen kysymys. Jos tuntuu vaikealta, niin ei tarvitse vastata, mutta kysyn sulta, että mitä sulle kuuluu? No itse asiassa oikein hyvää tänä aamuna. Päivät pitenee, tuolla on kaunis pakkaskeli, tänään voi olla aikaa mennä hiihtämään, mutta noin yleisesti ottaenkin kuuluu ihan hyvää, että yksi työ on saatu valmiiksi ja toinen on niin pitkällä valmisteluissa, ettei tarvitse pelätä sitä masennustakaan, joka koittaa yleensä, kun yhden laskee käsistä, niin tässä ei ehdi hirveästi miettimään elämän tarkoitusta tässä välissä, niin ihan silleen hyvä tila. Hyvä, se on mukavaa, että on mukavaa. Nythän sulla tulee ensi iltaan tässä ihan tuota pikaa uusi elokuva, 21 tapaa pilata avioliitto. Yes. Ja haluatko sä kertoa jotakin tulevasta elokuvasta? Mitä sen jälkeen tapahtuu? Sitten kun 21 tapaa pilata avioliitto tulee elokuvateatterin 8. päivä helmikuuta, niin itse asiassa tässä koko syksyn ja talven on kirjoittanut Klikkaa mua TV-sarjan toista tuotantokautta. Ja sen kuvaukset alkaa helmikuun viimeisellä viikolla. Eli siinä on niin kuin 2 viikkoa tämmöistä, ei se ole edes mitään toipumisaikaa. Etitään siihen kuvauspaikkoja ja varmistellaan aikatauluja ja semmoista täyttä valmisteluhommaa, että suoraan lennosta seuraavaan kelkkaan. Ja sitten tulevia leffa, toi tuommoinen 12-osaisen TV-sarjan kirjoittaminen ja ohjaaminen on semmoinen järkäle, että ne tulevat projektit odottelee vasta sit siellä 2014 puolella, niin on oikeinkin kiinnostavia hankkeita pari, mutta tässä täytyy nyt ensin tehdä taas vähän hommia ennen kuin sinne pääsee. Joo, mutta sulla tuntuu olevan kalenteri buukattu aika pitkälle. Onko sellainen suunnitelmat on aika? No tämä on, kun tämä on niinku sellaista duunia, että aina voi mennä hyvinkin pitkälle ennen kuin aina tietää, että milloin mikäkin, että toteutuuko joku juttu vai ei. Niin sitten siitä seuraa joskus sitä, että on niin kuin vähän liikaakin hommia, että sitten jos käykin niin, että kun on valmistellut yhtä ja valmistellut toista ja sitten ne molemmat niin kuin toteutuu, niin siinä ei ehdi hirveästi. Et mä on, itse olen niin kuin enemmän sitä mieltä, että pitäisi välillä henkästäkin ja vähän pitää tyhjääkin siellä kalenterissa, että se ei ole niin kuin musta mikään ideaalitilanne, että se on näin täynnä, mutta nyt nämä vaan meni näin, että nyt se on täynnä. Aika paljon varmaan joutuu tekemään semmoista niin sanotusti ilmaista suunnittelutyötä, tai niin kuin semmoista että työtä, minkä toteutumisesta tai palkkauksesta ei ole varmaa, vai kuinka? Mä oon siinä mielessä onnellisessa tilanteessa, että kun meillä on tämä oma pieni firma Dionysos Films, jonka sisällä niin kuin pystytään tavallaan niin kuin resurssoimaan suunnittelutyötäkin, mutta totta kai silloin kun niin kuin freelancerina ihan toimia, kun ei ollut niin kuin, ja kun oli vähemmän kokemusta ja vähemmän niin kuin historiaa ja vähemmän niin kuin mahdollisuuksia, niin silloinhan se oli tosi sellaista upporikasta ja rutiköyhää koko ajan, että sit saattoi tulla yhtäkkiä semmoinen vuoden paussi, ettei ollut niinku sit ihan sitä päässytkään tekemään sitä, mitä piti. Mutta nyt tämä meidän oma pikkuyrityksemme niin tasaa sitä tilannetta hiukkassa. Kuulostaa kyllä onnelliselta asemalta. Joo. Sä oot asunut aika pitkään Pispalassa. Koska sä oot alun perin muuttanut? Mä oon muuttanut ihan tähän Pispalaan 1993, kun esikoinen Elias oli syntynyt maaliskuussa. Silloin 1992 puolella asuin tuossa Pispalan valtatiellä siinä Pitspalasta vähän sinne epilään päin puolisen vuotta. Mutta sitten ihan tänne kunnolla Pispalaan niin päästiin muuttamaan. Pispalan karnevaalien päivänä vuonna
1993, kun piti, silloin oli karnevaalit vielä tuossa hiekkapupin kohdalla, niin oli muuttoauton kanssa vähän vaikea keskellä karnevaaleja ajaa, että jotenkin se piti sitten muuttaa sunnuntaille tai jotenkin. Mutta se oli hauska sisääntulo. Niin se muutit suoraan Pispankadulle silloin? Joo. Joo. Ja siinä asut edelleen? Samassa talossa, että yläkerrasta on siirtynyt alakertaan, mutta joo, tästä mä tiedänkin. Okei. Okay. No, mikä sut pitää Pispalassa edelleen? No en mä tiedä, ehkä tää on kuitenkin ollut ensimmäinen paikka, missä on jotenkin niinku tuntenut olevansa kotonaan. Et vaikka en ole Tampereelta kotoa, on Hämeenlinnasta kotoisin ja opiskeluaikana ja siinä nuoruusvuosina asunut lyhyitä aikoja useammassakin paikassa, mutta että sitten kun aluksi tulin Tampereelle töihin, niin kuin mielistyin Tampereeseen oikeastaan jo aiemmin, että kun täällä tuli käytyä jo silloin, kun mä opiskelin Lahdessa valokuvausta, niin tuli aina lyhytelokuvajuhlien aikana käytyä täällä. Ja sitten tietenkin, kun se on siihen aikaan vuodesta, niin siitä syntyi semmoinen mielikuva, että Tampere on kaupunki, jossa on aina kevät ja aina kun tänne tulee, niin lumet sulaa ja on hyviä elokuvia ja hyviä bileitä ja mukavia ihmisiä, niin se oli ehkä semmoinen vähän harhainen ja idealisoitu kuva Tampereesta, mutta sen perässä mä tänne tulin, mutta sitten täällä on ollut niin paljon muita hyviä asioita. Et Pispalassa tykkään siis siitä tästä niinku kylämäisyydestä ja että niinku mun parhaat ystävät asuu täällä ja tietenkin kun niinku on ollut samaikäisiä lapsia ja että on niinku kasvettu siis, että tämä on tavallaan yhteisöllistä elämistä, jos on kuitenkin niinku itsenäisyys, niin mikä sen mahtavampaa, että se pieni vero, jonka mä siitä joudun maksamaan, on noi jatkuvat junamatkat Helsingin ja Tampereen välillä, mutta että mä oon sitä rataa sahannut vuodesta 1995 lähtien, ja mä oon aina tykännyt junista, että joskus nuorena mä olin niin levoton, että mä haaveilin, että olisi hienoa olla juna emäntänä, niin se juna liikkuisi ja sitten mä voisin myös liikkua siellä junan sisällä, että se ei ole niin kuin mulle mitään tuskaa, että ja mä en ole vielä edes ryhtynyt tähän VR:n haukkujien kuoroon, että yllättävän usein ne on myös aikataulussa. Joo. Joo, ja kyllähän siinä, jos kerta junat myöhästelee, niin pitää rakentaa ne omat aikataulut sitten sillä tavalla, että se ei niin haittaa, eikä, jos ne, vaan pystyy rakentamaan. Niin. Et se on niinku hämmästyttävää, että onhan se nyt ihan älyttömän hienoa, että voi asua täällä ja sitten kuitenkin niinku normaalioloissa juna tuolta asemalta Pasilaan menee tunti 22 minuuttia, niin kyllähän se saman verran, tunnin verran saa hyvin tuhraantumaan matkan teko Helsingissäkin pisteestä A pisteeseen B. Onko sä koskaan ajatellut, että sä tekisit elokuvaa Pispalassa tai pispalalaisista tai pispalalaisesta elosta? No siis olisihan tämä ihan älyttömän niin kun, kiehtova kuvausmiljö, mutta siis mietin myös sitä, että kun täällä yksikin joku betonipalu aiheuttaa aikamoisia logistisia ongelmia, niin sitten kun ne kuvausrekat ja se karavaani tulisi Pispalassa johonkin, niin se olisi niinku semmoinen logistinen katastrofi. Et siinä kyllä menisi hälytystiet tukkoon, että Pispala on ehkä semmoista, että se olisi semmoista dogma-elokuvamaastoa. Mutta sitten koska teen fiktiota ja käsikirjoitettua fiktiota, niin sitten siihen usein liittyy, niin kuin, että siinä on sitä työryhmää ja ne näyttelijät. Ja mä oon niin kuin yrittänyt muutamia kertoja, kun on ollut jotain projekteja, jotka jotenkin sisällöltään olisi paremmin sopinut johonkin muualle kuin Helsinkiin. Mutta niitä on kalkuloitu laskelmia. Esimerkiksi lastenelokuva Onnivon Sopanen, niin sen mä olisin halunnut kuvata jossain muualla kuin pääkaupunkiseudulla, mutta siinä kävi sitten silleen, että Akimov laittoi mulle rätingit pöytään, että tämä on, että sitten menettää jotain muuta, että sitten se piti vaan rakentaa fiktiivinen pikkukaupunki Tapanilasta ja Oulun kylästä ja niin kuin tehdä se pikkukaupunki fiktiivisesti, että kyllä sitten taas, että musta on aina niin kuin
sille ohjaajana kivaa, jos niin kuin tietää ja näkee, että mihin se raha menee, niin sitten sen voi niin kuin itse tehdä sisällöllisin perustein sen päätöksen, että menetänkö tämän asian vai menetänkö tämän asian. Että, ja sitten kuitenkin, kuitenkin että kun rakennetaan fiktiivistä todellisuutta, niin niitä palapelin palasia voi kerätä siellä Hesassakin, että kun se koko työryhmän kuskaaminen ja kun kaikki niin kuin noin suuri osa niin kuin näistä elokuvan tekemisen fasiliteeteista, kaikki laitevuokraamot ja muut on tuolla Helsingin päässä, niin siitä tulee yllättävän paljon kustannuksia, jos se koneisto siirretään muualle. Tietysti, jos tehdään elokuvaa pohjois-karjalaisessa maisemassa tai luodolla, niin silloinhan se on niin kuin pakkoratkaisu, mutta kun kuitenkin mä oon tämmöinen jalat realismin mudassa ja tällaista hyvin arkipäivän läheistä komediaa yleensä teen, niin silloin ne on asioita, jotka voi tapahtua siellä Helsingissäkin. Joo. Draama on draamaa, tapahtuu se sitten Utsjoella tai Helsingissä. Mä tiedän, että tätäkin varmaan tulee katsomaan tätä haastattelua semmoiset nuoret henkilöt, jotka kenties haaveilee elokuva-alan tai urasta elokuva-alalle jollakin tapaa, niin onko siinä mitään järkeä? Se on, kyllä siinä on silloin järkeä, jos on niin kuin semmoinen sanomisen halu ja intohimo siihen asiaan, ja jos niin kuin haluaa nimenomaan kertoa asioista tai esittää kysymyksiä tai kertoa tarinoita sillä välineellä. Et jos on semmoinen niin kuin audiovisuaalisesti asioita rakentava pää ja tuntuu että tällä välineellä juuri minä haluan puhua, mutta jos se lähtökohta on se, että olisi makeeta olla elokuva-alalla tai että jopa niin, että mä niin kun, jos tykkää jostain niin kun ulkokohtaisesta, että jos intohimo siihen asiaan on jossain muualla kuin siinä sen sisällön tekemisessä, niin silloin turhautuminen on niin kun väistämätöntä, koska siinä on niin paljon, että se on niin kun ihan hirveän kilpailtu ala ihan niin kun työn tekijöiden puolesta ja sitten ja myös sitten ihan niin kuin se on niin ihan fyysisesti ja aikataulullisesti ja elämäntavallisesti kuitenkin aika raskasta, että sitten joutuu niin kuin joistakin normaalin ihmisen asioista niin kuin siis tämmöisen päivätyöasioista niin kuin luopumaan. Et kyllä mä aina välillä haaveilen, että kun mä oon joskus ollut vanhainkodissa duunissa ja, tai kun lehtikuvaajan töitäkin tein niin kuin joskus kesätöinä, niin kyllä mä aina välillä ajattelin sitä, että se olisi ihanaa niin kuin mennä niin kuin lomalle semmoiseen työhön, että joka alkaisi jollain kellonlyömällä, vaikka siis just joku niin kuin lehtikuvaajan työ, että vaikka sekin oli, että on hyvinkin niin kuin luovaa ja aikataulut eivät olleet mitenkään niin kuin ihan 8-4, mutta kuitenkin, että oli joku aika, kun sä meet töihin, sit sulla on ne keikat, mitä sä teet, sit sä pääset sieltä töistä ja se homma on tehty. Mutta kun pahimmillaan sitä asiaa kantaa niin kuin matkassaan kaikki valvella olotunnit ja no pahin viime yönä mä näin viime yönä sellaista unta, tää nyt kun on ollut elokuvan pressikiertoja ja just niin kuin kaikenlaisiin kysymyksiin joutunut vastaamaan. Nyt niin kuin viime yönä näin sellaista unta, että mä olin jossain haastattelussa sanonut, että mä teen remakeä Kieslowskin Sinisestä ja seuraavaksi. Sitten mä olin ihan sille, ja sitten joku niin kuin media halusi tehdä haastattelun nimenomaan tällä fokuksella, että tämähän on mieletöntä, että Kieslowskin Sinisestä tehdään remakeä. Että missä välissä mä tällaisen niin kuin hölmöyden on suustani laskenut, että nyt on niin paljon kiinnostavampiakin projekteja kuin se Sinisen remake, niin että kun ne tulee niin kuin uniinkin, niin se on niin, että siitä ei oikein pääse sitten lomalle, että siitä on pakko tykätä, jos sitä niin kuin aikoo tehdä, mutta sitten jos tykkää, niin sitten pitää vaan niin kuin, että sinnikkyys,
kärsivällisyys, sitten niin kuin semmoiset sosiaaliset taidot, että osaa ilmaista toisille, mitä ajattelee, osaa kuunnella, osaa sanoa, kun ei tiedä. Se on hirveän tärkeää, että just, että kun miettii, meilläkin kaikissa tuotannoissa aina niin kuin, yksi harjoittelija per osasto otetaan ja yritetään pitää heistä huolta, vaikka alan harjoittelupaikoilla onkin paha maine. Mutta et nimenomaan, että otetaan sen verran, kun niin kun kunkin osaston niin kun johtaja sanoo, että pystytään ikään kuin oikeasti antamaankin jotain, että pystytään opettaa jotain tai kouluttaa jotain, niin sen verran otetaan harjoittelijoita, niin kyllä niissä kyllä niissä niin kuin tosi isoja eroja on, että ne erot syntyy nimenomaan siitä semmoisesta, että ketkä kuuntelee tarkasti, ketkä seuraa sitä tilannetta, ketkä niin kuin on auliita ja valmiita niin kuin auttamaan kaveria. Et no ehkä se on just se, että seuraa sitä tilannetta, niin se on niin kuin kaikkein tärkein, koska tapahtuu niin nopeasti kaikkea samaan aikaan. Mutta että ihan hirveä faktahan on se, että esimerkiksi tuossa klikkaa mua, ekalla tuotantokaudella meillä oli kakkoskamera-assari harjoittelija Mimmi, joka oli ihan järjettömän hyvä työssään. Se oli ihan siis ammattilaistasoa ja se on just sitten niin kuin valmistui vähän aikaa sen jälkeen. Ja siis niin kuin, me niin kuin hirveän mielellään oltaisiin työllistetty hänet esimerkiksi jatkokaudella, mutta sitten taas niin kuin työvoiman kustannukset on noussut, sitten juttujen budjetit ei ole noussut. Sen tilanne on se, että ei ole vaan varaa palkata palkallista ihmistä niin kuin siihen hommaan. Ja se on jotenkin niin kuin, se on tosi irvokasta. Et me ollaan, niin kuin, että tälle ihmiselle haluaisi antaa töitä, mutta kun ei pysty. Niin se on niin kuin fakta, jonka kanssa, että kyllä hirveän paljon niistä nuorista ihmisistä, jotka alalle kouluttautuu, vaikka olisi kuinka hyviä, niin silti on ilman töitä. Ja tämäkin niin kuin loistava Mimmi opiskelee tällä hetkellä toista alaa. Se on sääli. Sääli on semmoinen. Mutta nythän tästä haastattelusta varmaan sitten Iltalehdet tekee löypit, että Johanna Vuoksenmaa ohjaa Kieslowskin koko värisarjan. Uudestaan. Unissaan. Niin, unissaan. Jopa unissaan. Joo. Kuulostaa siltä, että sulla on jonkinlainen missio tässä niin kuin elokuvien tekemisessä. Joku semmoinen, onko sulla joku perussanoma, perusajatus, kun sä teet? No en mä tiedä, kyllä mä niinku, kyllä semmoinen kaikkea, jos niinku lähtee hyvinkin erilaisten töitten alta etsimään jotain yhteistä otsikkoa tai yhteistä viestiä, niin kyllä mä jotenkin, kyllä mä niin kuin haluaisin valaa ihmisiä uskoa siihen, että ne voi vaikuttaa omaan oloonsa ja omiin asioihinsa ja että niin kuin, että rakastaminen ja toisista ihmisistä välittäminen on niin kuin tärkeää ja toisten ihmisten kuunteleminen ja yhdessä tekeminen se niin kuin on tärkeää. Ja että elämä on kivaa ja ihmiset pääasiassa hyviä. Et mä niin kuin olen tehnyt sellaisen linjauksen, että vaikka maailmassa on hirveästi niin kuin epäkohtia ja jopa sellaisia, että joiden alle niin kuin voisi niin kuin musertua, niin sitten mä oon niin kuin miettinyt, että jos mä puhuisin niistä asioista niin kuin realistisesti, niin vaikka mä saattaisin siirtää jotain realistista tietoa katsojalle, mutta usein sit voi niin kuin seurata semmoinen aika lamaantunut olo, että, niin kuin, että mitään ei ole tehtävissä, mä en voi muuttaa mitään, mä en kykene mihinkään, yksittäinen ihminen ei pysty tekemään mitään, ja vaikka se olisikin totta, niin musta on kuitenkin parempi, vaikka vähän harhaisestikin kuvitella, että voisi tehdä jotain, koska muuten sitä menisi hirteen.
niin mä yritän tehdä sellaisia elokuvia, jotka nähtyään ihminen heräisi seuraavana aamuna ehkä vähän niin kuin halukkaampana elämään. Se on hieno, hieno periaate, hieno ajatus. Eletään tässä tammikuun viimeisiä päiviä. Ja niin kuin sanoitkin tuossa äsken, että ulkona on tosi hieno keli. Kamerakin voi välillä katsoa tuonne ulos, kun se on tosi kaunista. Niin tämmöisenä päivänä, tämmöisenä hetkenä, niin mitä sä haluat sanoa pispalalaisille ja sitä kautta koko maailmalle? Katsokaa toisianne, kuunnelkaa toisianne, kosketelkaa toisianne. Selvä. Ja näinpä tehdään. Kiitoksia Johanna Vuoksenmaa ja onnea tuleville koitoksille. Kiitos. Kiitos.